Mä oon sairaanhoitaja Minna Kunttu, olen auktorisoitu haavahoitaja ja työskentelen Mikkelin haavapalvelu AG:ssa täällä Mikkelin seudulla yksityisesti. Joo, Mepilex App on ollut käytössä noin 3 kuukauden ajan mulla ja olen ehtinyt käyttää sitä aika monen tyyppisiin haavoihin. Et kaikki ne, kenelle olen sitä valinnut käyttää, niin on ollut sellaisia kohtalaisesti tai runsaasti erittäviä haava-asiakkaita. Ja, potilaita on ollut sellainen noin 30 tänä aikana. No, omat käyttökokemukset on tosi hyviä. Tosiaan niin olen käyttänyt sellaisille haavoille, jotka erittää paljon, ja imutehon olen todennut olevan tosi hyvä, et merkittävästi parempi mitä tavallisessa Mepilexissä ja joissakin muissa vaahtosidoksissa, että vaikka se on ohut tai näyttää ohuemmalta, niin se toimii sillä paremmin, että imee ja pitää sen haava-alueen ja haavareunat kuivana tai sopivan kosteana, eli on ollut hyväksi sellaisille, missä eritys on runsasta ja se iho ärsyyntyy helposti haavan ympäriltä, niin tässä kun se imee sen paljon paremmin eikä tule niitä semmoisia vettymisiä, niin on ollut tosi hyvä. Mepilex App sopii hyvin kompressiohoitotuotteen alle just sen ohuuden takia, eli ei tule painumia niin paljon. No, on ollut silleen hyvä, että on voitu harventaa haavanhoitovälejä, koska se imukyky on niin hyvä, niin on voitu sitten tehdä harvemmin haavahoidot ylipäätään. Et se on tietenkin kaikille osapuolille hyvä asia, etenkin potilaille. On osa sitä kustannustehokasta hoitoa ja jää tietenkin aikaa sitten muuhun elämään enemmän kuin ei kulu siihen haavahoitoon. Se mitä useimmat on sanonut, niin kivun väheneminen tai kivun häviäminen, eli niin kuin näissä silikoonituotteissa muutenkin, mutta tässä tuotteessa on useampi potilas sanonut sitä, että haava ei ole niin kipeä, kun on siirrytty tähän käyttöön. Siis tuote muotoutuu hyvin ja on käyttökelpoinen tosi monenlaisissa ihoalueissa ja pysyy paikoillaan hyvin, eli se ympäröivä iho pysyy parempana myös haavan lisäksi tämän tuotteen avulla. No, on se vähentänyt ohivuodon ongelmaa, koska se imee niin paljon paremmin ja toimii kuin ne superabsorbenttisidokset mielestäni, poikkeuksellisen hyvin vaahtosidokseksi. Se imuteho itsessään siis on hyvä, mutta se on myös paksuille eritteille hyvä. Muut vaahtosidokset ja vaikka tavallinen Mepilex, niin ne jää sinne alle sillä lailla lillumaan ne eritteet, mutta tässä ne nousee ylös. Se toimii siinä mielessä tosi hyvin. Oli sellainen potilas, jolla oli infektoitunut haava ja se eritti tosi runsaasti. Se oli ollut kotihoidossa aikaisemmin ja oli sidoksia jouduttu vaihtaa useita kertoja päivässä. Se oli sellaista märkäistä se erite. Ja sitten kun hän tuli mulle hoitoon, niin siirryin käyttämään sinne kuoppa-onkalomuodostusalueelle infektiota hoitavaa tuotetta, mutta Mepilex App toimi erinomaisesti peittosidoksena siinä. Eli imukyky oli niin hyvä, että päästiin siihen, että kerran päivässä oli sitten sidosvaihto vaan. Tai sekin tietysti on aika paljon, mutta siinä akuutti infektiovaiheessa oli näin, että sekin haava eritti sitten kumminkin niin paljon, että kerran päivässä piti vaihtaa, mutta sitten päästiin jo harventamaan, että joka toinen päivä ja joka kolmas päivä sitten. Et versus siihen, että muilla sidoksilla piti monta sidosvaihtoa tehdä päivässä, niin se oli iso apu. Ja saatiin myös se ympäröivä ihottuma paranemaan siitä, koska Mepilex Appin imukyky oli niin paljon parempi, että sitä sellaista ympäröivän ihon ärsytystä ei sitten enää ollut.